Kesäkuussa reissataan Hollywoodissa, Pohjoismaissa ja Suomessa. Kesän virallinen viidekirjasto. Seymour.fi. S-Laina. Meille kaikille. Jo kolmannen kerran kovimmat kilpailijat ovat raivanneet tiensä alkukarsintojen kautta itse ohjelmaan, johon on kelpuutettu 16 parasta naista ja miestä. Toukokuussa on selvillä, ketkä ovat kevään 1994 gladiaattorikisän nopeimmat, taitavimmat ja vahvimmat kilpailijat. Kilpailijoille antavat kyytiä seuraavat gladiaattorit. Salamaa! Mohikaani, Skorpioni, Terminaattori, Panteri, Retu, Laser, Torpedo, Barbie, Turbo, Barbaari, Kobra, Haukka, Safiri, hyvät katsojat, gladiaattori. Ja taas se alkaa, eli luvassa on tunti tuhtia gladiaattoritavaraa. Ja tämän illan gladiaattorisoppaa hämmentävät Jukka-Pekka Ryynänen Kuopiosta sekä Leif Knief Helsingistä. Jukka-Pekka, sä oot katsellut gladiaattoriohjelmaa TV:stä. Kuka gladiaattoreista on pahin vastustaja? Torpedo. Ja miksi? Hän on taklaa tosi hyvästi ja on vahva ja nopea. Entä mitä mieltä on Lefa? Kuka on pahin gladiaattori? No, mä oon samaa mieltä lähinnä ton kanssa, että se on monipuolinen kaveri, semmonen nopea kunti. Mikä tulee olemaan Lefa sun tavaramerkkis tänä iltana? Vaatimaton, mut nopea. Entä Jukka-Pekka, mikä on sun tavaramerkkis tässä kisassa? Voimalla läpi vaikka harmaa gladiaattori. No sillä pärjät. Kilpailijat pelkäsivät saavansa vastaansa Torpedon, mutta siellä onkin Mohikaani. Ja nyt tulee ensimmäiset pisteet tänä iltana. Heti kättelyssä ottaa Jukka-Pekka 5 pistettä. Ja tässä näemme tämän erinomaisen suorituksen. Hyvä harhautus ja siinä lähtee Mohikaani iltakävelylle. Ja Jukka-Pekka ottaa pisteensä. Turbo on vastassa painimatolla. Ja tästä lähtee 15 sekuntia käyntiin. Kovaa vääntöä ja Jukka-Pekalla on varmasti henki päällä, koska hän otti heti ensimmäistä lajista 5 pistettä. Mutta nyt Turbo hallitsee kyllä näitä tilanteita. Ja siinä olisi mahdollisuus Jukka-Pekalla ottaa jalasta kiinni ja heittää Turbo ulos, mutta se ei onnistu. 5 pistettä ensimmäistä lajista. Hyvä suoritus.
Joutuuko Leif sijaiskärsijäksi tässä? Kyllä siltä näyttää. Hän tulee pallon kanssa maaliin, mutta on jo aikoja sitten pyyhkäissyt mattoa nenällään, eli tästä ei tule pisteitä. Hyvä taklaus Lohikaanilta, ja tässä näemme, miten kaikki tapahtuu. Siitä Moikani ei lähde tällä kerralla miinaan, vaan vetää Leifiltä jalat alta. Ja Turbo on jälleen valmiina aloittamaan taistelun, ja taistelu lähtee käyntiin. Leifillä erittäin hyvä ote, ja siitä tulee 5 pistettä Leifille. Siihen ei monta sekuntia tällä kerralla tarvittu. Tässä Turbo menettää tasapainonsa, ja Leif käyttää välittömästi tilaisuuden hyväkseen. Ja tänään naiskilpailijoina ovat Alli Airaksinen, sä tulet Kuopiosta. Ja sulla on täällä urheilullisia harrastuksia, muun muassa piirimestaruuksia hiihdossa. Joo, mä oon tuonne 15 vuoteen asti hiihin. Hiihin ihan niinku aika pian sijaintisesta, mutta sitten se jäi niinku sen jälkeen. Eli se on tuonut sulle hyvää kuntoa? No kyllä, kai se sieltäkin pohjautuu, mutta onhan siitä jo vuosia. Mites tähän gladiaattorikisaan sitten valmentautuminen? Mä oon niinku salilla on käynyt ja sitten lenkkeily, mutta en minä ole mitenkään enempi panostanut. No niin, ja siellä on meidän vastukset, Laser ja Skorpio, niin miltä se tuntuu lähteä tästä lähtöviivalta kohta? Fiilis on tietysti kovaa ja eiku eteenpäin mennä. Hyvä. Ja toinen naiskilpailija on Tiina Lehto, sä tuut Kaarinasta. Ja sulla onkin aika jännä harrastus, se on jongleeraus. Mistä se on tullut? No se lähti ihan äitin mandariineista, niin rupesin niin vähän koittamaan ja se lähtikin ihan hyvin sujumaan, niin ei siinä mitään. Se on hauskaa. No hyvä, ehkä me nähdään pieni ote siitä jossain vaiheessa. Voi olla. No kiva. Mitäs mieltä sä oot tossa, kun laser odottelee kuumana, että pääsee tähän kisan alkuun? Aika tiukat näyttää, mutta pistetään hanttiin. Hyvä. Läpimurrossa kilpailijoilla on 2 vaihtoehtoa. Jyrätä täysillä päin tai sitten tehdä harhautus ja mennä ohi. Alli valitsee täysillä päin taktiikan ja se onnistuu. Siinä elävä panssarivaunu Alli Airaksinen tulee ja laser jää kakkoseksi. Antaako Skorpioni lisäpisteitä painimatolta? Alli aloitti täydellä höyryllä ja nyt on kova paikka sinne. Skorpioni menettää jo tasapainonsa ja Alli runnoo väkisin Skorpioni pois matolta. 5 sekuntia jäi vielä aikaa jäljelle. Alli ottaa täydet pisteet. Ja hidastusta voimme todeta kyllä Allin todella väkevät voimat. Alli, tähän oli aivan mahtava avaus. Hienosti tehty. Mites tuossa laserin kanssa? Sit taisi tulla ne täydet pisteet gladiaattorin virheestä vai? Niin varmaan tuli. Minä en itse niin tarkalleen. Mä itsekin, että mä olin punaisen. Mä yritin niinku ohitus. Mutta valtavan nopeasti menit. Mitä että? Se meni hienosti. Tosi hienosti. Ja sitten Skorpionin kanssa sä niin keveen näköisesti vaan nostit sen pois kehästä vai? Se on kevyyttä keittoa. Hyvä. Tähän tahtiinhan on hyvä jatkaa. Tiina on totisen paikan edessä, sillä naapuri otti täyden potin. Ja hyvin aloittaa myöskin Tiina. Hän ottaa ensimmäistä lajista 5 pistettä. Ja vetää melkoisen tällin myöskin laserin poskeen. Siinä taitaa polvi osua gladiaattorin poskeen. Mutta tässä huomaamme, millä nopeudella Tiina lähtee liikkeelle. Ruutia tuntuu jaloissa olevan. Taklaus tuli liian myöhään. Naisten kilpailussa gladiaattoreilla ei ole vielä voiton voittoa, vaikka 3 kisaa on jo takana. Jatkuuko tahti samanlaisena? Erittäin jännittävä kilpailu on tulossa. Ja sitten onnistuu Tiina viemään Skorpionin ulos matolta. 10-10 naisten tilanne ensimmäisen lajin jälkeen. Mahtava alku.
Ja tässä saa Skorpion jo toisen kerran kyytiä tänä iltana. Ja lopullinen ratkaisu tulee tässä. Ja Tiina, sullakin oli upea avaus. Joo, tosi hienosti meni. Ei, oli sutskannut kyllä. Menikö helpon tuntuisesti? No ei niinkään voi sanoa. Oli jännä. Tämmönen antaa varmaan hyvän fiiliksen koko kisaan, kun tulee tää ensimmäinen laji ja tästä vetää jo täydet. Kyllä antaa, tosi hyvä fiili. Teillä on kova vastus näissä tytöissä. Mitäs tähän voi sanoa? Voiko tää sanoa mitään? No Tiina meni kuin viima, mutta hei, me tullaan vielä. Tää oli vasta alkulämmittelyä, varokaa. Se oli pieni varoitus. Se oli varoitus. Tätä on siis luvassa mainoskatkon jälkeen. Tilanne miesten puolella 5-5. Ja naiset ovat panneet paremmaksi. Alli ja Tiina molemmilla 10 pistettä. Mainoskatkon jälkeen jatketaan taistelupallolla. Sen jälkeen illan kolmas laji, se on kevään uutuus, luotikuja. Ja luotikujalta viidakkoon. Illan neljäs laji on viidakon valtias. Ja viidentenä lajina Cliffhanger. Mainoskatkon jälkeen Torpedo, Terminaattori ja Barbaari. Pysykää kanavalla. Kimalainen vai mehiläinen? Ampiainen. Varsin vaaraton. Ainoastaan häirittynä saa. Nyt tarvitaan lievitystä. Jäitä ja hunajaa. K-marketista. Mutta ensin lampeen! Kuvissa vilahtivat ensiksi Torpedo, Terminaattori ja Barbaari ja sen jälkeen Jukka-Pekka ja Leif, jotka ovat tasatilanteessa ensimmäisen lajin jälkeen. 5-5 on tilanne ja nyt olemme siis taistelupallon tuoksinassa. Ja tässä yrittää Jukka-Pekka kaukaa ratkaisua, mutta täysin toivottomin tuloksin. Puoli minuuttia olisi vielä jäljellä. Molemmat kilpailijat paahtavat kyllä hyvällä vauhdilla. Kaksi Gladiaattoria Leifin edessä ja kyyti on sen mukaista. Siinä taas Jukka-Pekan vuoro yrittää, mutta tälläkään kerralla tulosta ei tule. Eli korin tekeminen on todella vaikea, mutta Leif onnistuu. Hän onnistuu Barbaarin rutistuksesta huolimatta tekemään 2 pistettä. Kiven takana tuntuvat kuitenkin pisteet olevan. 9 sekuntia vielä aikaa jäljellä. Ja sitten Leifillä reunasta lähtee pallo ulos. 4 sekuntia enää olisi jäljellä. Ja vähin käy ennen kuin loppuu. Ja näin on taistelupallo takana. Ja pisteet miesten taistelupallosta tasan 4-4. Näistä yrityksistä pisteitä ei tule. Tyylipisteitä voisi tulla. Salama ja Safiri ovat virittäneet itsensä taistelukuntoon. Naisten toinen laji taistelupallo käynnistyy ja näin mennään melko rajulla vauhdilla heti. Salama ottaa Allin käsittelyyn ja siellä puolestaan Safiri hoitelee Tiinaa. 30 sekuntia on aikaa vielä jäljellä ja kovia tälle ja tuntuu tulevan. Barbie kohtelee kaltoin Allia ja siinä revitään Allilta jo trikoita päältä. Barbie ja Safiri molemmat hänen kimpussaan. Kyllä nyt näyttää siltä, että gladiaattorit ovat todellakin lähteneet taistelemaan rajusti. Nyt saa Alli ilmaiset pisteet. 2 pistettä tulee tästä. 12 sekuntia vielä aikaa jäljellä. Safiri vastaan Alli ja se on sitten kurkusta kiinni ja goodbye. 5 sekuntia enää menoa jäljellä. Ja Tiina saa kuin saakin rutistetuksi vielä viimeisillä sekunneilla 2 pistettä. Vahvan taistelun jälkeen naisten tilanne edelleen tasan. Pisteet tässä lajissa 6-6. We'll be right back.
Se oli hyvä taistelupallo, jossa gladiaattorit joutuivat tekemään täyden puutteen. Ja katsotaan nyt sitten, onnistuuko tässä hidastuskuvissa kumpikaan kilpailijoista pisteitä tekemään. Molemmat tekivät 3 koria. Tässä Tiinan tyylinäytö. Tytöt, se oli kova menoa. Oletteko te olleet samanlaisessa höykytyksessä koskaan aikaisemmin, Alli? Ei koskaan, että on todellakin, että vastustajat on sen verran vahvoja. Me ollaan vielä vahvempia. Entä Tiina? En mäkään ikinä. Kauheasti kyllä ihan uskomattomasti heittelee vaan tossa. Siitä vaan lentää kuin leppäkehässä. Ei tullut kuitenkaan mitään semmosia tälle jää, että pystyis jatkaa kisaa. Ei pahempi, että myös alahuuli jossain vaiheessa lähtee. No nyt on ainakin huulet vielä mukana ja huulet lentää. Tiina, sulla on Suomen mestaruus viestijuoksusta. Mikä matka oli viime kesällä? 4x100. Mikäs sun aika on? 2060 mä juossin 100 metriä. Pääsitkö kunnolla spurttaa tässä lajissa kertaakaan? No en mä oikein kyllä päässyt, täytyy sanoa, että oli niin kovat vastukset. Entä olis toi sopiva aika? Oli, kyllä se sopii ihan riittävästi just. Eikä toinen mentäisi vielä perään? No kyllä se vaan tässä, jos se pitäis mennä. Mennään nyt huilailemaan kuitenkin. Lähdin tänne siksi, koska mä oon Kuopion parhaamman puntissa, oli kovin jätkä ja harrastan amerikkalaista jalkapalloa ja tykkään runttailla isoja, tyhmiä ja rumia ukkoja. Miten kova on sitten Kuopion kovimman punttisalin kovin jätkä, se nähdään tässä. Alku ei ainakaan hyvältä näytä, se oli Retun vastaus. Vastaus JP:n Uholle ja 8 sekuntia on ehtinyt kulua. Tarkalleen muuten 3 sekuntia eikä 8. Eli nyt on 2 ensimmäistä pistettä jo JP:llä plakkarissa ja katsotaan tuleeko tästä 2 lisää. Kyllä siniseltä alueelta tulee aina 2 pistettä. 2 ensimmäiseltä siniseltä alueelta ja 3. tulee sitten jo 3. Ja lopusta tulee vielä lisää 3 eli 10 on täysi potti. 3 sekuntia jää vielä aikaa jäljelle. Katsotaan onnistuuko Jukka-Pekka 3 sekunnin sisällä tulemaan loppuun saakka luotikujaa pitkin. Jännittävä tilanne päällä. 7 pistettä on jo koossa ja 3 sekuntia aikaa jäljellä. Ja nyt pitäisi päästä sitten barbaarin ohi. 3 sekunnin sisällä se ei onnistu. 7 pistettä. Morjes. Nyt olette tullut katsoa tosi monipuolista urheilijaa. Täältä löytyy. Sukujuuret on lähtöisin tuolta Saksasta, että arealaiset sukuja, että tällaisia ne saksalaiset yritti kasvatella. Sille. Näin hyytyy Leifinkin hymy, kun vastassa luotikujalla ovat Retu, Torpedo, Haukka ja Barbaari. Ja Retu tekee saman tempun kuin hetki sitten Jukka-Pekalle, eli 3 sekunnin jälkeen kilpailija jo rännistä ulos. Uusi yritys, aikaa 22 sekuntia jäljellä, eikä vielä pisteitä kasassa. Ennen tätä lajia miesten tilanne oli 9-9, siitä Leifinen 2 pistettä. Ja nyt on vastassa Torpedo matkalaukkuineen ja hyvin erikoisella tavalla Leif etenee ja ottaa 2 lisäpistettä. Ja sitten on Haukka vastassa ja siitä tulee luuta kurkuun, mutta Leif menee. Nyt on vielä 5 sekuntia aikaa jäljellä. Barbari on vastassa. Onnistuuko Leif ottamaan täyden potin? Tiukalle menee. Ja maaliin saakka mies onnistuu pääsemään. Eli 10 pistettä. Se meni tiukoille, mutta joka tapauksessa täysi potti sieltä tulee ja tulee myöskin aikamoinen tälli suoraan nenä varteen. Jukka-Pekka, sä otit 7 pistettä ja sit tuli hoitoa koko rahan edestä. Kyllä, kahdesti heittivät kun rukkasen pihalle, mutta oli ne pojat hätää kärsimässä, että me hoidettiin hyvin homma.
Sä lensit siinä lopussa aika pahan näköisesti. Ei kuitenkaan tullut tänne mitään hämminkiä. Vanha voimistelija niin suori vartaloi alas. Oli kuitenkin niin komea lento, että sen jälkeen sä et pystynyt enää hoitamaan itseäsi tonne maaliin saa. Siinä löi jalat aika pahasti maitohapoille, että ei sitten, ei voimia enää ollut yksinkertaisesti. No sä voit vähän kehua kaveria. Leif pisti luun kurkkuun gladiaattoreille ja teki täyden työn ja 10 pistettä. Se oli tosi hyvä suoritus. Tuli itselle näköjään aikamoinen niitti siinä, että kuolema kalkki viivoille, 25 sekuntia ja ihan viimeisellä sekunnilla maali ja nokka auki. Joo, no se on pientä, ei se niin vaan oikeasti. Mikä siihen sattui? En mä huomannut mikä se. Siellä on niin monta miestä vastassa, että joku sieltä osui nenällä. Taisteluhenki on korkealla ja 4 lajia on vielä jäljellä ja kaikki voimat tallella vai? No kyllä joo, mä vähän tuossa satutin lonkkaa, mutta kyllä se yritetään tässä. Lonkat kuntoon ja jatkoon. Käyntiä ja käyn tuolla Kuopion kuntostudiolla. Ja se on sitten se, mikä minussa niin on, että mielenkiinnosta läksin tänne. Ja sitten kun on voimaa ja nopeutta, niin ajattelin, että sitä yritetään. Leifiltä niistettiin nenä auki luotikujalla. Miten käy Allin? Alli tulee voimalla. Hän jyrää, Alli luottaa voimaan ja Tiina puolestaan nopeuteen. Kaksi siinä mielessä erilaista kilpailijaa naisten kisassa mukana. Aikaa jää vielä 13 sekuntia jäljelle, joten Alli tekee selvää jälkeä. Hän ottaa täydet pinnat. Allia ei pysäytä mikään. Ja jos teidän mielestä tää on jotain, tai jos te mietitte jonkun elämänne kamalimman ja hirveimmän ja kauemman kokemuksen, niin voin kertoa, että ei se ole mitään tämän koko homman rinnalla. Tämä on ollut tosi mahtavaa olla gladiaattoreissa mukana. Ja Tiina saa vastaansa ensiksi laserin, sitten salaman, seuraavaksi kobran ja sitten panterin. Ja kaksi gladiaattoreista on jo takana ja siinä jää panteri lopulta kakkoseksi ja näin tulee hyvin nopeasti Tiina luotikujan läpi. Eli jälleen kerran voidaan todeta, että tämäkin on gladiaattoreille vielä niin uutta, että parantamisen varaa jää. Hifistä saa liikennevakuutukseen Suomen nopeimmin nousevan bonuksen. Tutustu täysin uusiin autovakuutuksiin. I'm her mother. I made a mistake. I'm still her mother. The Affair. Uudet jaksot sunnuntaisin 9:00 avalla tai MTV-katsomossa, koska haluat. Miesten tilanne Jukka-Pekka 16, Leif 19 ja 4. laji on viidakovaltias ja tässä on haukka. Jukka-Pekka on 3 pistettä vastustajansa perässä. Nyt olisi mahdollisuus paikata tämä 3 pinnan ero ja ottaa vaikkapa 7 pisteen johto. Haukka, ilmojen kuningas on siinä menossa. Hyvin verkkaisesti kuitenkin, 17 sekuntia vasta ehditty roikkua renkailla. Ja viidakon valtiudesta on siis kysymys. Jukka-Pekalla tuntuu olevan nyt liikkumisen kanssa vaikeuksia. Hän ei saa koneita käyntiin, ei sitten millään. 1,5 minuuttia jäljellä nyt.
Ja Jukka-Pekka on jumittunut. Hän on täysin paikallaan. Haukka tulee tarkasti. Hän ei ota tässä vaiheessa riskejä, ei tee virheitä. Hän tietää, että saalis on siinä sen kun vaan poimii alas. Ja tässä vaiheessa ei voi Jukka-Pekalle muuta ennustaa kuin lähtöä, ja siinähän se tulee. Ja tämä pudotushan on näin yksinkertaista. Eipä ole Leifillekään kovin paljon pisteitä luvassa, jos tässä etukäteisarvioita aletaan antaa. Sillä vastassa on Mohikaani. Leif lähtee kuitenkin hyvin nopeasti ja sukkelasti liikkeelle. Entä sitten, mitä tekee Mohikaani? Hänellä ei ole kiirettä. Ja siinä Mohikaani hakee jo ensimmäistä iskupaikkaa. Ja Leif yrittää laidasta ohi. Se oli hyvä yritys, mutta siihen taitaa tyrehtyä Leifin meno. Ja nyt on enää yksi käsirenkaissa kiinni. Mies saa kuitenkin uuden otteen sieltä. 33 sekuntia on aikaa jäljellä ja nyt tehtävä on toivoton. Puoli minuuttia jäi aikaa jäljelle. Leif lähti ehkä liiankin rohkeasti hakemaan ohituspaikkaa. Ja siinä hän menetti sitten otteen renkaista ja Mohikaani hoiteli helposti lopun. Ja tässä näette tätä yhden käden akrobatiaa. Se on liian vaikeata. Siinä heilahti Mohikaanin sotakirves. Naisten tilanne jännittävä tasainen. 26-26. Kobra on gladiaattoreista jo valmiina lähtemään taisteluun. Siinä on Kobra. Ja vastassa Alli Airaksinen. Mielenkiintoinen taistelu on tulossa. Miesten puolella gladiaattorit eivät antaneet minkäänlaisia mahdollisuuksia kilpailijoille. Miten on sitten naisten puolella? Naisilla erittäin hyvät pisteet. 26 pistettä kummallakin ennen tätä lajia. Tuleeko tästä lisää? Ei hyvältä näytä, sillä Kobra tulee kimppuun ja se on meno Allille. Se oli Kobralta hyvä tyylinäyte nopeasti ja suoraviivaisesti saaliin kimppuun ja sen jälkeen hellu reija alas. Tiina on tänään näyttänyt, että jalat käyvät ainakin nopeaan tahtiin. Käyvätkö kädet yhtä vikkelästi? Skorpioni tulee naureskelle vastaan. 7 sekuntia on ehditty nyt tehdä tuttavuutta yläilmoissa. Ja Tiina katselee jo kauhusekaisin ilmein, mitä Skorpioni aikoo tehdä. Ja kaikkihan me tiedämme, mitä Skorpioni aikoo tehdä. Pystyykö hän toteuttamaan ajatuksensa? Kyllä se siltä näyttää. Tästä ei selviä kukaan. Gladiaattoreilta kova näyttö jälleen viidakon valtiudesta. Kilpailijoilla ei tässä lajissa ollut tänään asiaa. Ja sitten mennään täyttä höyryä eteenpäin, tai nyt pitäisi kai sanoa ylöspäin. Cliffhanger, 3 pisteen ero kilpailijoilla Leifin eduksi. Ja Leif saa vastaansa Turbon. Jukka-Pekka puolestaan Terminaattorin.
10 sekunnin etumatka käynnistyy nyt. Ja siellä nälkäiset gladiaattorit odottavat lähtökäskyä. Leif tuntuu etenevän todella vahvasti. Hän pääsee jo nyt korokkeelle. Eli se tarkoittaa sitä, että mies on jo yli puolen välin. Ja gladiaattorit lähtevät sitten perään. Tässä katsellaan, miten Terminaattori käsittelee omaa vastustajaansa samaan aikaan, kun ollaan jo ylhäällä. Leif ottaa 10 pistettä. Ja Jukka-Pekka on pudotettu pelistä pois, joten se tietää Leifille 10 pistettä lisää. Tässä tulee Terminaattori. Ja se tietää sitten sitä, että Jukka-Pekka lähtee. Tyylikkäästi Leif tulee kohti 10 pistettä. Leif, onneksi olkoon, se oli mahtava suoritus. No, kiitos, kiitos. Mistä tämä taito löytyy? En mä tiedä, monipuolista urheilusta. Montako kertaa sä oot kiivennyt tällä seinällä? Ensimmäinen kerta, kokeilin tossa kerran sitä tossa aikaisemmin. Ja heti olitko kotona? No joo, kyllä. Näytti siltä, että sä olis muita elämässä aika tehnytkään kuin kiipeilyt seiniä. No joo, paljon banaania silleen. Sä kerroit etukäteen, että sulla on joku erityistaito, mistä et haluu vielä puhua. Olisiko nyt se paikka, että sä voisit kertoa, että mikä sun erityistaitos on vielä? I did it my way. Ahaa, kiitos. Siinä naisten tilanne, 26-26. Leif näytti hetki sitten muille mallia. Ja nyt Cobra lähtee Allin perään ja Panteri Tiinan perään. Naisten cliffhanger käynnistyy ja Alli on mustassa kilpailuasussa ja vieressä menee sitten Tiina, joka johtaa tällä hetkellä kilpailua. Mutta sitten Alli löytää uuden vaihteen. Nyt ollaan tasatilanteessa, rintarinnan mennään, kun gladiattorit ovat saaneet jo lähtökäskyn. Cobralla tuntuu olevan hieman vaikeuksia, mutta Panteri sen sijaan on jo Tiinan jalassa kiinni. Tiina pääsee kuitenkin tilanteesta menemään menojaan. Alli nousee korkeuksia kohti ja erittäin jännittävä kilpailu tästä tulee. Kumpi pystyy ottamaan täyden potin? 10 pistettä siis voittajalle ja kakkoselle 5 pistettä, kunhan pääsee loppuun saakka. Ja Alli on nyt jo lähellä huippua ja gladiattoreista ei ole hänelle harmia. Sen sijaan Tiina joutuu Panterin alas repimäksi. Allille 10 pistettä ja syytä tuuletella. Tasatilanteessa Alli ottaa todella tärkeät pisteet itselleen. Harmittavan lähelle Tiinakin jää. Jäljellä on vielä kaksi lajia. Tilanne tällä hetkellä Jukka-Pekka 16, Leif 29. Naisten puolella Allilla 10 pisteen johto, 36-26. Mainoskatkon jälkeen näemme vielä kaksi lajia, joista ensimmäinen on kaksi taistelu. Ja sitten illan viimeinen laji on tuttu tyyliin stuntrata. Pysykää kanavalla. Fair. Uudet jaksot sunnuntaisin 9:ltä avalla tai MTV-katsomossa, koska haluat. Tervetuloa hyvät katsojat selvittämään, ketkä kaksi kilpailijaa menevät gladiattorikilpailun 8 parhaan joukkoon. Kaksi lajia jäljellä ja seuraavana kaksi taistelua. Leifillä on 13 pisteen etumatka. Barbaari vastaan Jukka-Pekka. Barbaari ei tässä lajissa ole vielä voittajansa kohdalla. Tavoitteena on koko ajan kehittyä ja tulla
voittamattomaksi, ettei parempaa löytyä. Toistaiseksi parempaa ei ole siis löytynyt. Löytyykö tästä? Jukka-Pekka vastaan barbaari ja kaksi taistelua. Ja se oli toinen isku ja se riitti. 3 sekuntia, 2 iskua ja valmis. Ensimmäisen iskun jälkeen ei oikeastaan tapahdu muuta kuin Jukka-Pekka tietää, että tämäkin sai kauan kestää. Pysyykö Leif tolpalla pitempään? On oikeastaan ainoa kysymys. Ensimmäinen isku ja se tietää lähtöä. 1 isku, 2 sekuntia. Edellinen kilpailu, 2 iskua, 3 sekuntia. Yhteensä 3 iskua ja 5 sekuntia. Sun kanssa taitaa olla vähän niin, että se on kerta ja laaki ja sitten tulee kilpailija alas. Niin näyttää, että mä mielellään kyllä nauttisin enempi tosta hommasta, mutta tuntuu, että noi kilpailijat tykkää lähteä tuolta noin aikaisessa vaiheessa, niin mä en mahda sille mitään. Ja minkä sille voi, että on noin valtavat voimat vai? Niin, luoja on antanut kovat voimat ja niitä täytyy käyttää. Okei. Okay. Barbarihan lähti siinä jo taivaallisia puhumaan. Seuraavaksi naisten kaksintaistelu. Alli 36, Tiina 26, siinä pisteet. Alli aloittaa ja hän saa vastaansa Safir. No, sisukkuuden ja taistelun mielen olen perinnyt äidiltä, eli ajattelen aina äitiä ennen matsia. Saattaa olla, että tässä kisassa tulee myöskin Allille äiti mieleen. Nyt nähdään, miten käy. Ensimmäinen isku ainakin putoaa suoraan Allin päähän. Siinä on tullut jo muutama niitti, mutta Alli on sisukas taistelija. Härkäpäinen voimanpesä. Hän on 10 sekuntia pysynyt jo tolpalla. Tästä tulee kova taistelu ja se tietää sitten loppujen lopuksi sitä, että 14 sekuntia Alli kesti. Ei yhtään kauempaa, mutta iskuja tuli kuitenkin jo tusinan verran. Allikin saa parin otteeseen hivellyksi Safirin olkapäitä. Viidakon valtiassa ja kaksi taistelussa gladiaattorit ovat olleet tänään lyömättömiä. Viimeinen mahdollisuus kilpailijalla ottaa pisteitä kotiin. Kaksi taistelussa on nyt. Siinä on Tiina taistelemassa Safiria vastaan. 8 sekuntia on ehtinyt kulua ja Tiina lähtee hyökkäämään rohkeasti. Ja sitten Safiri hermostuu ja huitaisee Tiinan alas. Molemmat naiskilpailijat olivat yhtä pitkään, eli 14 sekuntia tolpalla. Ja sen jälkeen Safiri putsaa pöydän. Tässä näyttää siltä, että Tiina hallitsee tilannetta. Safiri vaan keskittyy seuraavaan lyöntiin ja se tulee tässä. Ja siinä tulee kyllä Tiinalla äitiä ikävä. Jukka-Pekka 16, Leif 29. Ja Leif 6,5 sekuntia. Silläkö tulee gladiaattorikisan voitto? No, kisa loppuu ekaksi ja sit katsotaan, että millä tulee. Eikö otetaan Leifin kiinni tuossa matkalla? Yritys on kovaa, mutta parempi voittakoon. Yritys on kovaa, okei. Tämän kilpailun voittaja on siis 8 parhaan joukossa ja häviäjälle. Tappio tietää automaattisesti putoamista pelistä pois.
Leif lähtee terävästi liikkeelle. Hänellä on 6,5 sekuntia etumatkaa. Ja hyvin vahvasti Leif aloittaa tämän kilpailun. Hän ei anna mitään mahdollisuuksia Jukka-Pekalle, joka tuntuu jo alkumatkasta jäävän. Ja hän näkee myöskin sen, että Leif menee menojaan. Tässä kisassa ei enää taistella voitosta. Leif on ylivoimainen. Jukka-Pekka on tehnyt hyvin kyllä tänään töitä, mutta tässä stuntradalla Leif tuntuu olevan erittäin vahva kilpailija. Ja hän on jo loppusuoralla, kun Jukka-Pekka alkaa olla vasta puolessa välissä. Jatkoon miesten kilpailussa tähän saakka ovat menneet Sami Sirkka sekä Jari Huuskonen. Ja nyt löytyy kolmas jatkomenijä tästä. Hän on tällä hetkellä maalivaatteen kohdalla. Ja nyt on syytä tuuletuksiin ja pikku poserauksiin. Leif Knief jatkoon. Ja kakkoseksi jätetään Jukka-Pekka Ryynänen. Hän on loppusuoralla näin. Ja tässä voittajan tyylinäyte. Jalka nousee kovan kilpailun jälkeen vielä todella kevyesti. Näin siinä sitten kävi. Savolaisvärit eivät menneet jatkoon. Eli siellä on Allilla hetken kuluttua paikka kuitata tämä kuopiolaismenestys. Sulla oli 6,5 sekuntia takaa jo matkaa. Se oli ilmeisesti liian pitkä matka. Se oli liian pitkä, että kisan alussa tuli tupeille tuo sen verran rankasti, että ei riittänyt. Löit kuitenkin pellit auki heti alusta saakka. Kyllä, niin paljon kuin lähti. Sulla oli hyvä vastustajakin. Kyllä, lefa menee pitkälle vielä tässä. Näin toivotaan. Eli tässä voittaja Leif Knief. Kerropa vähän tämän nimen taustaan. Knief, mistä päin se tulee? No, se on Saksasta ja se on tämmöistä arealaista verta. Sulla meni tää kilpailu täysin putkeen. No, voi sanoa näin, melkein. Sulla oli varaa vähän poseratakin tuossa loppumatkalla. No joo, siinä jäi pikkasen varaa, että... Minkälaista vastustajaa toivot toiselle kierrokselle? No, kovaa tietysti. Heitä tähän loppuun kunnon tuuletus. Leif Knief! Allilla 10 pisteen johtoinen naisten stuntradalla. Eli tähän on siis tultu. Tarkoittaako tämä nyt sitten sitä, että kilpailijat on niin poikki, että ei taida enää jaksaa mitään? Tosi poikki ollaan kyllä, mutta kyllä me vierutistetaan toi yksi juttu. Väsyttääkö? No kyllä se väsyttää ja pitkä päivähän tää on ollut, mutta loppuun asti. Kunnollinen loppurutistus. Alli hankki 5 sekunnin johtoasemansa cliffhangerissa, jos hän otti täyden saaliin. Tiinan jäätyä nollille. Ja 5 sekuntia. Katsotaan, riittääkö se jatkopaikkaan. 5 sekuntia meni ensimmäisen kiipeilytelineen ohittamiseen. Ja nyt lähtee Alli käsipyöräosuudelle. Tässä on tiukka paikka. Ja Alli putoaa sieltä. Tiina tulee kuitenkin koko ajan takaa täyttä höyryä. Ja Tiinalla kohtalo on puuttunut jo peliin, hän on pudonnut pölkyltä ja niin alkaa Allin voitto pikkuhiljaa varmistua. Alli Airaksinen Kuopio on menossa jatkoon toiselle kierrokselle 8 parhaan joukkoon, jossa ovat tähän mennessä naisten kisassa Tuuli Salospohja sekä Annika Kaasson. Näin on Allilla mukava ja helppo työ lasketella kohti loppusuoraa, jossa enää suurempia ongelmia ei varmasti eteen tule. Tiina on antanut kuitenkin erinomaisen vastuksen. Tässä stuntradalla taitavat Tiinan voimat kyllä loppua jo kesken. Vähän siltä näyttää, sillä hänellä tuntuu olevan joka osuudella enemmän tai vähemmän ongelmia. Tässä on kuitenkin voittaja Alli, joka ei salli muiden voittaa. Ja Alli Airaksinen maaliin näin. Ja siellä odottelevat sitten Barbari ja Mohikaani hellien halausten kerran. Ja Tiina pelaa tässä varman päälle loppusuoran. Enää ei kannata ottaa riskejä. Loukkaantumisvaaraa ei enää ole. Tässä jatkoon menien Alli Airaksisen tyylinäyte. We'll be right back.
Tiinan päivä. Siinä kävi vähän niinku semmonen pölkyltä putoaminen sulla tossa. Vähän kävi, semmonen kävi ja vähän kävi muutakin. Ei vaan jaksanut, ei millään. Eikö se väsymys vai tasapaino? No varmaan vähän molempia. Ja Alli hoiteli sitten kuopiolaisten kunniaan. Jee! Sä näit tässä hetki sitten, kun Jukka-Pekka kuopiolainen putosi pelistä. Vaikuttiko se sun tehos millään lailla? No pakkahan sä et tulla tätä savanlaisväriäkin tuonne kameroihin eteenpäin olemaan. Kun sä tiesit, että takana tulee sprinteri, eräs Suomen nopsakinttuisimmista gladiaattorikilpailijoista. Vaikuttiko se sun suhtautumiseen millään lailla? Minä teen niinku oman suorituksen, mutta tietysti minä koko ajan, että se Kovvo tullo takko, ettei se ainakaan anna löysiä. Kovvo tuli, mutta Kovvo tulit sinäkin. Onneksi olkoon! Hieno kilpailu. Minna, mikäs oli sun mielestä illan paras anti? Ehdottomasti se, ettei tullut mitään pahoja loukkaantumisia. Eikä tullut edes hyviä loukkaantumisia, kuten ei tullut viimeksikään. No sekin vielä. Ja ensi kerralla uutta verta jälleen mukana. Mukana silloin Markku Malo, Kari Viitanen, Lea Juvonen ja Sirpa Lahti. Tulkaa mukaan. Viikon kuluttua nähdään. Moi moi!